siili, niinku nimini oli Bobby. Bobilla oli todellakin unohtunut aivan kotiin, koska ne bibot oli todellakin kudottu villasta, josta oli iso ukku, joka oli tehty sotamies, joka sota toinen petsari. Toinen, joka unohtui nuotiolle toisessa maailmansodassa. Nuotiolle ja kerättiin todellakin ammusvyöpärähtiä siellä 30 panoksen lipas vuot 3 niitä kappaletta räjähti suoraan nuotiossa. Joten emme kerro enempää siitä tarinasta, koska iso ukkipää menehtyi siinä sodassa. Koska hän tuli Rambo, sotilas. Hänestä tuli toipilas toisessa Venäjän upseerikokelas torpassa. Okei, nyt siis pääsemme videotarinan viimeisen aiheeseen, joku nimellä oli UFO hyökkäsi avaruuteen. Se oli kun sotilas Bambu. Sotilas Bambu. Ei. DJ. Voitko laittaa Beatlesit taustalle kuvalla? Tykkää musiikista. Musiikki on vähän